Huomenta. Jaa. Pitäis pestä auto ennen kuin mennään kuvaa. Vähän likainen. Kuvauspäivää. Meidän loputon kuvausprojekti. Mikä homma? Me ollaan tässä vähän kuvaamassa. Tässä oli ainakin toi Suomen näköinen järvi on tuo ihan meidän vieressä. Ja... Se on... En... Se on tuolla. Onks tuolla vai? Oh. Ah. No. Tässä on tällaista. Auringonlasku, ihan makeen näköistä. Tos yllästunturi tossa. Jep. Ylläs. Lähetään lentää. Drone drifting. Mennä vähän pitkäksi. Oi. Nyt meni. Loppusiivous. Joo. Niin loppusiivous. Me ajateltiin siis siivota nyt jo illalla valmiiksi, kun me lähdetään varmaan joskus 7-8 aamulla jatkaa matkaa. Sit kun me viimeksi lopetettiin toi kuvaaminen, niin käytiin perheen tutuilla syömässä ja viettämässä vähän iltaa, niin siellä ei pahemmin kuvattu. Mutta joo. Saatetaan vielä mennä yrittää kuvaa noita revontulia, jos niitä... Niitä tänään tulee, mut muuten jatketaan huomenna. Iltapala. Ai että. Näillä jaksaa. Douchebags. Please sponsor. Huggeri. Ja Skolar. Hyviä reppuja. Huomenta. Kello on vähän yli 8. Ja me lähdetään nyt tästä kohti Kilpisjärveä. Aloha. Veskitauko. Onko rapeat kelit? On. Ja tuolla kuin miinus 25. Hei! Pudu! Blup! Siis me ollaan niin keskellä ei mitään, että viime auto, joka tuli meitä vastaan, oli noin
tunti tai puolitoista tuntia sitten. Että täällä olisi kiva, jos tää auto jättäisi tien päälle. Mut mikä 40 kilsaa, niin ollaan Kilpisjärvellä. Kilpisjärvi. Täällä on aika makeat näkymät, jos ajattelee, että me ollaan Suomessa. Autsi. Vähän kylmä. Ne voi heti. Ajateltiin, että on hyvä idea pakkaa noi kellukset mukaan. No tota... Löytyyköhän jostain imuri. Toivottavasti jostain Airbnbstä. Hei. Se nyt ihan jäässä. Noni. Onkohan tää halvempaa kuin Norjan puolella? Tee ensin, selvitä sitten. Se on kuin 18 pakkasta vaan. Ei tää ees tunnu niin pahalta. Äijä vaan tärisee siin. Videographing and photographing. How long are you gonna stay? Couple of days. 2 days. 2 days maybe. Yeah. You will be tested here now. Okay. Okay. So you just wait in the car. They will test you. Okay. Sure. Okay. Yep. Hi. Hello. Hi. Are you ready for some fun? Yes. 2, 3, 4. Thank you. Can you please fill out this? Yes. This is for you. Yes. And this is for your friend. Yeah. Thanks. Do you have pen? I have maybe one. Okay. Okay. Thank you. Thank you. It takes about 15 minutes. Okay, that's great. Yeah. Oh, I felt that spend on them, is it? Shut up, don't spend. Tää ei ole mun mestari. Nyt menee hyvin. Parafilla vaan. Mm. Päästiin läpi. Molemmat testit negatiivisia. Me juhlistetaan nyt tätä Pogen pullilla. Ja nyt on aika varata asuminen ensi yöksi. Minne mennään? Senjaan. Ai Senjaan? Mhm. Let's go. Sen huomaa ekana, että on Norjas, kun nää tiet on vähän paremmassa kondiksessa. Mistä tiedetään, että ollaan Norjassa? Tää hamppari maksoi 11 euroa. Burger King hampparit 11 euroa. Joo. Sitten meillä mainostaa tossa, että niinku pienellä rahalla sais niinku bögei. Joo. Jeppi siepulis. Finneesissä syöty. Ja jatketaan.
käytiin muuten kaupankin kautta ostamassa vähän ristorante pizzaa ja muuta naposteltavaa. Bottenham, sen ja huppen. Maassa maan tavalla pitäis puhua norjaa. Et sinä keikki norski. Snakki du norske, Emil. Perille päästiin. Me ollaan siis nyt Mayfjorddalenissa, Senjassa, Norjassa. Ja meillä on aika kivan kokoinen kämppä täällä ja autolle paikka. Koko tää mesta on vuorten ympäröimänä. Mä voisin näyttää teille huomenna tarkemmin tästä kämpästä lisää. Onko nyt hyvä? Ai mikä oli? Väsyttää. Tuolla on ollut ulkona aika kauan ja pimeätä. Ja kello on huikeat. 5. Norjan aikaa 4. Meillä on nyt jo jetlagi, vaikka menty tunti taaksepäin. Felix, mitä täällä tapahtuu? Me nähtiin jotain kummallista taivaalla. Tai vihreät taivaalla. Jotain vihreätä. Vähän vaan, mutta alkaa tulla tuolta. Ulkona näkyy mahdollisesti, tai näkyy jo, revontulia. Niin me odotetaan tässä oikeeta hetkeä. Niin me lähdetään tonne autolla yhteen spottiin, mistä niitä pitäisi nähdä aika hyvin. Tää on kunnon revontuliopiskelut meneillään. Tää selvittää milloin ja missä ja miten niitä nähdään parhaiten. Minä tiedän kyllä tämän. Mennään. 3 tuntia myöhemmin. Saatiin aika mukavaa revontulikuvaa. Se laittaa pikku kombon tähän teille. Siis aivan upeeta meininkiä ekaksi illaksi täällä Norjassa. Oli kyllä vörtti. Kyllä, siis ihan käsittämätöntä. Vörtti tulla tänne. Mut joo, me lähdetään varmaan nukkumaan. Nähdään sit huomen päivällä. Saadaan nähdä miltä tää paikka oikeastaan näyttää. Ei tää paljon pimeässä olla mitään nähty. Mut joo, huomiseen.